Terve! Tässä kun autolla ajelee Etelä-Suomeen kohti muutamiin tapaamisiin ja kokouksiin ja palavereihin, niin ja myös todella huikeeseen festivaalitapahtumaan Tampereelle. The Rainia ja Beissen Heleniä ja HP:tä ja Terraa ja Petraa ja Immanuelia ja kumppaneita kahtomaan sinne, niin on väkisellä tulee mietittyä erilaisia asioita ja tällä meidän yhteiskunnassa olevia ongelmia ja ongelmakohtia ja että mistä ne voi johtua. Tämä pahoinvointi, mikä meidänkin maassa vallitsee ja nuoret voi huonosti ja silleen. Mistä se voi johtua? No, aiemminhan Suomessa elikkä minun mielestä se johtuu siitä, että Suomessa ei ole niinku minkäänlaista semmoista punaista lankaa niinku asioiden suhteen niinku pitkälle aikajänteelle, pitkälle aikavälille tässä nykyyhteiskunnassa. Koska meidän yhteiskunnassamme olevat agendat ja trendithän voivat muuttua täysin niinku noin 4 vuoden periodilla. Eli silleen, miten aina yksi hallitus sattuu asioita johtamaan ja päättämään ja mitä se nostaa tärkeiksi asioiksi, semmoisiksi, mistä meillä pitää ottaa kantaa ja puhua ja mitkä on sen hetken trendejä, mitä trendejä muun muassa poliitikot ja päättäjät vie eteenpäin ja mitä milloinkin media sattuu keksimään, amerikkalaisten omistama media. On kaikki transhulluus ja sukupuolen vaihokset ja tyttö voi olla poika ja poika voi olla tyttö ja kaikkea tätä vasemmalla ja sairasta paskaa. Eikä se ole edes vasemmalla ja ongelma, kun kokoomuskin on tässä samassa hulluessa mukana, mutta ottamatta siihen kantaa sen kummemmin, niin aiemmin meillä kuitenkin oli, niin kuin meidänkin maassa, Suomessa oli arvopohja kunnossa. Ja se arvopohja, se perustui vahvasti kristiuskoon ja se oli ihan sama, mitä milläkin 4-vuotiskaudella mitkäkin poliittiset tahot päättivät, niin siihen kristittyyn arvopohjaan ei koskettu. Eli ihmiset tiesivät silloin, mikä on oikein ja mikä on väärin ja mikä on hyvää ja mikä on pahaa. Sama ketä siellä oli siellä hallituksessa päättämässä asioista. Niin kaikki kunnioittivat kristittyä arvopohjaa. Se oli niinku vuosikymmeniä, vuosisatoja. Pysyy käytännössä kahtoin samaan. Mutta nykyään kun sitä asiaa ei tarvitse kunnioittaa millään tavalla. Sillä pyyhitään kaikella kunnioituksella persettä. Joten näin ollen ihmiset elää silleen niinku täysin vapaasti ja he voivat itse muodostaa sen kuvan, että mistä he sattuu tykkäämään ja mikä. Siis ei anna tämä nyt ihan sairasta tuolla aikuiset ihmiset taluttelee alastomia ukkoja, jossa sateri kaulapannoissa ja koirantalutusremmeissä ja muu. Sekä on normaalia teidän mielestä? Ei ole. Sukupuoli ei ensinnäkään ole kuin 2.
Ja se on lähtökohta on se, että se on kyllä ihan syntymässä sattunut niinku kohilleen se vekotin tuonne jalkojen väliin, että sitä ei tarvitse ihmisen muokata. Mutta minä olisin ihan varma siitä, että hyvin pitkälle nämä ongelmat yhteiskunnassamme alkaisivat korjaantumaan, jos tämä arvopohja, samalla myös armopohja, rakennettaisiin takaisin niiden asioiden ympärille, mikä meille ihmisille oikeasti loppupelissä on tärkeää. Taivaan Isän ohjeiden ympärille ja kokeiltaisiin elää niiden ohjeiden mukaan. Koska aina kun ihminen rupeaa oman elämänsä herraksi ja rupeaa tuntumaan pikkusen liian mahtavalta tämä homma, niin päin persettähän se mennään. Se on kiistaton fakta. Kiitos ja anteeksi tästä saarnasta. Moikka!